Very good Thursday morning from Finland. Oikein hyvää torstai-aamua kaikille. And welcome warmly in our Ask project and today's meditation, preparing the way for the coming one. Ja sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän päivän mietiskelyn, jossa mietiskelemme tulevan tien valmistamista. Taikka tietä tulevalle. We have been reading from the reappearance of the Christ, from that book, from the beginning, and now we are on page 45. We continue from chapter 3, World Expectancy. Jatkamme Kristuksen jälleen tulemisen kirjasta, luvusta 3, maailman odotus. So we have been reading what kinds of things are done by hierarchy of Christ before he can come. Nyt luemme osaa, jossa käsittelemme niitä asioita, jotka hierarkian tai Kristuksen taholta autetaan sisältäpäin ennen hänen tuloaan. The first ensimmäinen osa oli stimuloida ihmisten tietoisuutta, tavallisten ihmisten tietoisuutta. The first step is to stimulate the consciousness of people around the world. And now the second way. Ja nyt toinen tapa. The second indicated move of the hierarchy would be the impressing of the minds of enlightened men everywhere. Hierarkian toinen tarkoituksellinen liike on vaikuttaa valistuneiden ihmisten mieliin kaikkialla niiden henkisten ideoiden kautta. By spiritual ideas embodying the new truths, by the descent, if I may so call it, of the new concepts, jotka ilmentävät uusia totuuksia, niiden uusien käsitteiden laskeutumisella, jos sitä voitaisiin näin kuvata. Which will govern human living and by the overshadowing of the world disciples and the new group of world servers by the Christ himself, jotka tulevat ohjaamaan ihmisten elämää sen kautta, että Kristus itse tulee yllä loistamaan kaikkia maailman oppilaita ja maailman palvelijoiden uutta ryhmää. This planned move of the hierarchy is progressing well. Tämä hierarkian suunniteltu liike edistyy hyvin. Men and women everywhere and in every department of life are enunciating those new truths which should in the future guide human living. Miehet ja naiset kaikkialla ja kaikilla elämän alueilla ilmaisivat niitä uusia totuuksia, joiden tulisi tulevaisuudessa ohjata inhimillistä elämää. They are building those new organizations, movements and groups, large or small. He rakentavat niitä uusia organisaatioita, liikkeitä ja ryhmiä, suuria tai pieniä, which will familiarize the mass of men with the reality of the need and the mode of meeting it, jotka perehdyttävät ihmiset vallitseviin tarpeisiin ja siihen, kuinka niihin voidaan vastata. This they are doing because they are driven thereto by the warmth of their hearts and by their loving response to human distress. He tekevät tämän, koska heidän sydämiensä lämpö ajaa heidät siihen, ja siksi, että he vastaavat rakkaudella ihmisten hätään. Without formulating it thus to themselves, they are nevertheless working to bring into visibility the kingdom of God on earth. Ilman, että he muotoilisivat asiaa siten, he kuitenkin pyrkivät tekemään Jumalan valtakunnan näkyväksi maan päällä. No denial of these facts is possible in view of the multiplicity of organizations, books and speeches. Näiden tosiasioiden kieltäminen ei ole mahdollista,
kun otetaan huomioon järjestöjen, kirjojen ja puheiden paljous. Thirdly, we are told that Christ might come in person and walk among men as he did before. Kolmanneksi meille on kerrottu, että Kristus tulisi omassa persoonassaan ja kävelisi ihmisten joukossa, kuten hän teki aikaisemmin. This has not yet taken place, but plans are being laid, which will enable him to do so. Tämä ei ole vielä tapahtunut, mutta on laadittu suunnitelma ja suunnitelmia, jotka tekevät sen mahdolliseksi. Those plans do not involve the birth of some nice child in some nice home on earth. Noiden suunnitelmiin ei sisälly, että jokin sievä lapsi syntyisi johonkin mukavaan kotiin maan päällä. They will not produce the wild claims and the credulous recognition of the well-meaning and the unintelligent as is so frequently the case today. Ne eivät herätä hyvää tarkoittavien ja yksinkertaisten ihmisten villejä väitteitä ja herkkäuskoista tunnustusta, kuten niin on laita tänään. Nor will someone appear and say, this is the Christ, he is here or he is there. Kukaan ei liian ilmesty ja sano, tämä on Kristus, hän on täällä tai hän on siellä. I would point out to you, however, kiinnittäisin kuitenkin huomiota siihen, that the widespread appearance of such tales and claims, though undesirable, misleading and wrong, nevertheless demonstrates human expectancy of the imminence of his coming, että sellaisten kertomusten ja väitteiden laaja levinneisyys, vaikka ovatkin ei-toivottuja, harhaanjohtavia vääriä, osoittaa ihmisten odottavan hänen tuloaan. Belief in his coming is basic in the human consciousness. Usko hänen tulemisensa on perustavaa laatuista ihmisten tietoisuudessa. How he will come and in what manner is not yet stated. Siten, miten ja millä tavoin hän tulee, sitä ei ole vielä ilmoitettu. And now we can start our meditation. Ja nyt voimme aloittaa mietiskelymme. Let us start by breathing white light. Aloittakaamme hengittämällä valkoista valoa in your own rhythm, omassa rytmissänne. And see each of your co-disciples in the light. Ja näe jokainen kanssaoppilasi tuossa valossa. Focus on your triangle or triangles. Keskittäydy kolmioosi tai kolmioihisi. Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. And also between the members of this group. Ja myöskin tämän ryhmän jäsenten välillä. And we will respond now the questions that Master DK has been stating. Ja nyt menemme niihin kysymyksiin, jotka Mestari DK on ilmoittanut. 1. As a member of the new group of world server, what is your specific fixed intention? At this moment,
of dedicated contact with your soul. Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä. Two is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention. Onko keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa? Question yourself, have I in my own personal daily life? Kysy itseltäsi, olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation. Ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä. Seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön. And now, having answered to these questions in the light of the soul, let us say the following, maybe the most important mantra of this time. Ja vastattuamme näihin kysymyksiin sielumme valossa, sanokaamme mantra, joka on ehkä tärkein tässä ajassa. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen. And will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. Ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. I have no other life intention. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us now visualize the world situation as best we can and in terms of our major world interest. Visualisoikaamme maailman tilanne niin hyvin kuin kykenemme, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme. Let us see the mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme nyt ihmiset kaikkialla hehkuen himmeää valoa.
And here and there points of brighter light. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä. With the members of the new group of world servers, missä maailmanpalvelijoiden ryhmän jäsenet, and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja sitten hitaasti sulautuen siihen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Let us now say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä, virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in many world religions. Tiedosta, että riippumatta siitä millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, he is still the same great identity. Hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance.
Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And let us say now the second stanza. Ja sanomme nyt toisen stansan. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as you can do these things, you are attempting to blend your personal will with the divine will. Oivalla, että siinä määrin kuin kykenet tekemään näitä asioita, pyrit yhdistämään persoonallisen tahtosi jumalalliseen tahtoon. And let us say the third stanza ja kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now we have come to the part where we are supposed to ponder upon these practical terms that we are able to do during the coming week to further the preparations
for the coming of the Christ. Nyt pohdiskelemme niitä käytännön toimia tulevalla viikolla, millä tavoin pystyisimme edistämään Kristuksen tulon valmistamista. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. Determine how you will help in the preparations. Päätä kuinka autat valmisteluissa. And write your plan down. Ja kirjaa se ylös. We meditate upon 3 minutes ja pohdiskelemme 3 minuuttia. Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name. Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
And now for closing this meditation we sound 3 times Om, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausumme nyt 3 Om omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends, for your presence and for your participation. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And a few things. Tomorrow is the day of solstice. Unbelievable how fast the time is flying. Huomenna on jo kesäpäivän seisaus. So from tomorrow on again in the north the days are going to be shorter, and in the southern hemisphere the days are beginning to be longer. Eli täällä pohjoisella pallonpuoliskolla huomisesta lähtien jo päivä alkaa lyhetä. And we have solstice meditation service broadcast. Huomenna meillä on nettilähetys. And we start that 2:35 p.m. ja aloitamme sen 17:35. And we have something special. We try to align around the solstice moment with the world group. We hope that it is going to happen or be successful. By technical terms, we will today trying to rehearse that, so that is our plan. This year is very important because this year is the festival week year of the new group over service, and that's why we emphasize whole day about the whole year about the work of the new group of world servers. Tämä vuosi on Uuden maailman palvelijoiden ryhmän juhlan vuosi ja sen tähden keskittäydymme tähän ryhmään koko vuoden. I would like to remind you that today again along the every time zone 10 to 5 p.m. according to time zone, we are dedicating ourselves for 10 minutes in 10 minutes silence to supporting the work in the world done by the new group of world servers. Ja joka aikavallin mukaisesti kello 10:05 iltapäivällä pidämme 10 minuutin hiljaisuuden, jossa tuemme maailman palvelijoiden ryhmää ympäri planeetan. So today silence for 50 p.m. according to time zone. Eli tänään 10 minuutin hiljaisuus kello 16:50. And then tomorrow we have the clamor
webinar in the morning 5 AM GMT ja sitten aamulla on tuo harhoihin puuttuva webinaari, joka tulee englanniksi kello 8 aamulla. And then in the afternoon 2:35 PM GMT the solstice broadcast ja kello 17:35 kesäpäivän seisauksen nettilähetys. This is very blessed time. Let us be united. And lots of love to everybody and many blessings. Oikein paljon taas kiitoksia kaikille. Ylläpitäkäämme tätä pyhää aikaa. Paljon siunauksia ja rakkautta. Namaste from Finland.